Tervetuloa uudelle Krissen kyydissä YouTube-videolle. Mä oon Krisse Aalto, BMW:n sertifioitu ajovalmentaja ja BMW-brändilähettiläs. Näillä Krissen kyydillä videoilla mulla on aina joku mielenkiintoinen vieras, joka on tällä kertaa kirjailija, urheiluselostaja Oskari Saari. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja me ollaan nyt aikeissa lähteä koeajamaan i4 M50 faceliftiä. Hyppäätkö kyytiin? Kyllä, mä ehkä tällä kertaa uskalla hypätä. Mahtavaa. Lähdetään ajamaan. Yes. Me lähdettiin koeajamaan Oskari Saaren kanssa tällaista faceliftattua BMW i4 M50-mallia. Kertoisitko Oskari meille, mä vähän olen perehtynyt ja kuunnellut sun podcastia. Mahtavaa. Sulla on tosi mielenkiintoinen tausta ja sä oot juontanut formuloita, kirjoittanut ihan mahtavan kirjan voittamisen anatomiasta, minkä mä oon lukenut 2 kertaa. Okei, okay. Wow. Sun podcasti oli erittäin mielenkiintoista kuunneltavaa. Sä vähän kertoisit sun taustasta. Joo, varmaan kaikille autoihmisille ehkä se Formula 1 on se kaikista tutuimmista, mistä mut varmaan sille tietää, jos tietää, että 13 vuotta tuli niitä selostettua ja kierrettyä maailmaa. Sittemmin nykyään tosiaan edelleen kyllä selostan jääkiekkoa, mutta vähän vähemmässä määrin kuin aikanaan. Ja jos olisi käyntikortti, niin siinä lukisi vapaa-taiteilija. Eli kirjoitan ja selostan ja sitten teen podcastia, mitä nyt tällä hetkellä siinä onnellisessa asemassa, että saan aika pitkälti tehdä just niitä asioita, mitä itse haluan työkseni, ja se on niin kuin parasta. Ihan mahtavaa. Mä oletan sen formulaselostamisen, ja kun sä oot niin pitkään ollut siinä maailmassa, niin sen myötä varmaan moottoriurheilu aika lähellä sydäntä. Joo, se on tosiaan hauska tarina, että mullahan ei ole siis minkään asteista moottoriurheilu taustaa itsellä. Mä en ole koskaan ajanut metriikä kilpaa esimerkiksi. Okay. En millään laitteella, paitsi siis jossain firman karting pikkujoulukisassa, mitä mä inhosin, kun mä oon niin kilpailuhenkinen ja sit niin huono. Niin mä en niinku haluu myöskään ajaa kilpaa sen takia, että mä en sit niinku pärjää siinä. Kun sit lisäksi mä selitän sitä sillä, että mä oon niin iso kokonen, että mä painan niin paljon, mä oon niin pitkä ja kauhean vaikea. Totta kai pienikokoisemmat niinku sit pärjää paremmin. Okay. Se on mun selitys, virallinen selitys. Sanotaan se aika varsinkin, niin kyllähän sitä tuli niinku seurattua, mut kieltämättä lähinnä Formula 1. Mä oon jonkin verran rallin kanssa ollut sit työn puolesta tekemisissä näin, mutta et mähän en oo sillä tavalla moottoriurheiluihminen taustaltani, niin. Sit mä tulin niinku työn puolesta siihen. Joo. Sillain, ei se nyt vahinko ollut, mutta vähän semmoisen hassun sattuman kautta. Ja sit jäin siihen, piti lähteä pariksi vuodeksi katsoa, että millaista se on, niin 13 vuotta siihen. Sen verran se kiinnosteli ja oli niinku sytyttävä juttu, että, ja ihan loistava duuni. Et onhan se semmonen niinku tällä alalla. Ihan unelmatyö. Niin, tietysti. Joo, sinne varmaan ihan muutama kyllä niin kuin haaveilis. Joo, kyllä. Joo. Tuleeko seurattu edelleen formuloita? Otsikkotasolla. Ihan rehellisesti käsi sydämellä, niin ei, et jos satun olee niin kuin aikataulut sillä lailla, että on kotona ja kisa sattuu olemaan, niin sit mä katon. Joo. Ehkä. Joo. Mut kyllä se kiistatta on silleen, että nykyään on aikaa niin vähän, että mä niin kuin tavallaan sit valitsen käyttää sen. Vähän jotenkin muuten, mutta jos sattuu olemaan, niin kyllä se niinku kiinnostaa ja Valtteri Bottaksen kanssa ollaan jonkin verran tekemisissä edelleen ja näin ja niinku tiettyjen ihmisten kanssa siltä ajalta, mutta et ei sillä tavalla sanota, että en herää katsomaan Australian vapaita harjoituksia. niin, okei. <okay. laughs> Moottoriurheilun parissa olet tehnyt pitkään töitä kuitenkin ja meillä on nyt erittäin urheilullinen auto tässä alla. Joo. Eli i4 M50 yli 500 hevosvoimaa, eli 544 tuntuu niinku hurjilta lukemilta tämmöiseen niin kuin tavalliseen niin kuin jokaisen saatavilla olevaan tieliikennekäyttöön sallittuun autoon. Nyt on niin kuin hurjan suorituskykyinen auto. Mitä mieltä sä oot niin kuin sähköautoista ja tästä niin kuin tehon määrästä? Onko ihmiset niin kuin tottunut nopeasti siihen sähköautojen tehokkuuteen? Mä toivon, että näin on. Mä oon itse koeajanut tämän nimenomaisen auton, joskin tähän on sen jälkeen tullut facelifti. Ja tähän on tosi makeen näköinen auto ja ihan semmoinen just niin kuin minkälaisen auton mä haluaisin, niin ajoin tämän auton. Ja mun oli pakko todeta silloin sit niin kuin myyjälle, että nyt on sen verran tullut Saarenpojalle jo ikämittariin, että mä en taida haluta näin tehokasta autoa enää. Mikä mä en olisi ikinä voinut kuvitella niin, itseni sanovan ihan niin, oikeasti, koska mä puhuin Formula 1:sissä selostuksissa silloin, kun nämä KERS-järjestelmät sinne ja niin kuin vähän sähkömoottori, niin kuin miten sen sanoisi, avusteinen, että se tuli osaksi sitä autoa, että ne oli hybridi, tavallaan niin kuin hybridejä, niin puhuin silloin paljon siitä selostuksissa, kun olin kuullut, että se on ihan eri se sähkömoottori vääntö sitten. Kyllä. Enhän mä ollut ajanut itse sähkömoottorilla, mutta siis golf-auto, joka nyt on sitten
pikkasen eri kuin tämä I4 esimerkiksi, missä me tällä hetkellä istutaan. Ja tämä on henkilöauto. Niin. Ja mä ihmettelin, kun mä menin koeajamaan tätä autoa, kun se myyjä sitten mua varoitteli siinä moneen kertaan, että olisi sitten pikkasen varovainen se sporttimoodin kanssa. Että moneen kertaan, mua rupesi suoraan sanottuna pikkasen se ärsyttämään, että joo, mähän olen kokenut ja mähän olen siis keskimääräistä parempi kuski tietenkin. Niin kaikki. Ei mulla ollut mitään käsitystä siitä tehosta. Ja siinä mun mielestä se ei ollut ehkä edes ihan yhtä tehokas, kun sanoit, että tässä on yli 500, musta siinä oli 450, jotain sitä luokkaa. Joo, se on ihan posketon se teho, mikä tässä on. Kyllä. Ja mä toivon, että ihmiset ymmärtää. Sitten kun mä oon itse ajanut sähköautolla, mulla on iX1 itellä ja se on sopiva. Siinä on tehoa, mä tykkään siitä kiihtyvyydestä, kuskikin on aika nopeasti kiihtyvä sorttia, niin autonkin täytyy kiihtyä. Kyllä. Ja varmaan nyt jo sit, kun olisi tottunut, niin tääkään ei tuntuisi niin jotenkin niin, semmoiselta. Kulttuurishokilta sit siihen, että, mutta onhan nämä niin kuin ihan mahtavia tehoiltaan ja pikkasen just sit sillä tavalla, että tämä on kuitenkin henkilöauto, että mitähän se mahtaa sitten olla oikeasti tuolla Formula 1 niin, tai Formula E:ssä, jossa se auto oikeasti kiihtyy. Kyllä. Ja se on niin kuin viritetty oikein sillä tavalla, että siinä on kaikki teho otetaan irti, mitä siitä lähtee siitä sähkömoottorista. Niin, ja toi mitä sanoit, niin kuin, että se sähkömoottori ja sähköauton niin kuin vääntö, että tässäkin 795 nyt on, niin se on niin kuin todella paljon. Totta kai tämä on I4:n M50-malli on se tehokkain malli, että löytyy niin kuin vähemmänkin sporttisia versioita, mutta en usko, että tässä niin kuin se suorituskyky loppuu kenenkään tarpeisiin nähden niin kuin kesken. Ja kun ei noin numerothan, ne ei sano ihmisille mitään. Et joo, 750 newtonia ja sitä ja tätä, mutta kun sen pikkasen sitä kaasua painaa, kun se efekti, että kun siitä niin kuin 100 kilometristä tunnissa, kun on vauhtia, niin siitä lähtee vielä se kiihtyvyys niin kuin lähtisi nollasta. Kyllä. Et kun sieltä tulee ikään kuin täydet tulet niin kuin heti koko voima. Joo, ja nimenomaan voima. Heti. Et se tulee niin kuin ilman minkäänlaista viivettä. Ja tämäkin auto, kun on nelivetonen, niin se myös välittyy tuohon tienpintaan aika tehokkaasti. Että ei jäädä niin kuin paikalleen sutimaan, vaan ihan oikeasti edetään aika rivakasti. Niin. Herätti kunnioitusta, sanotaan näin. Ja nyt ehkä, kun on totutellut itse siihen sähkömoottoriin, niin mähän en ole siis ensinnäkään vaihtamassa takaisin polttomoottoria. Joo, tämä on mielenkiintoinen niin ihan aihe, mistä meidän pitää puhua lisää. Mutta siis nyt mä kuvittelen, että mä voisin ehkä olla valmis ottamaan tämän niin kuin vuoden harjoittelujakson jälkeen tämän tehon vastaan, kun mä luulen, että mä osaisin käyttää sitä niin, että ei kävisi mitään. Kehotan suhtautumaan kunnioituksella, mutta kiinnostuksella näitä kohtaan, koska ne on aivan fantastisia autoja. Joo, ja toi niin kuin kunnioitusta herättävä on mun mielestä erittäin hyvä sana. Ja että ihminen, joka lähtee tuota autoa koeajamaan tai harkitsee ostavansa, niin just että ymmärtää sen tehomäärän siinä ja uskon, että ymmärtääkin. Se on varmasti myös yksi syy, minkä takia tämä kyseinen malli kiinnostaa. Suosittelen käydä koeajamassa, jos ei ole vielä ihmisille tuttu, niin nämä on kuitenkin se, mitä kohti. Mä uskon, että enenevässä määrin ollaan menossa ja niin kuin sanoin, niin itse en kyllä vaihda enää, jos ei ole pakko, niin polttomoottoriautoa takaisin. Jokainen, joka video katsoo, niin bmw.fi ja sieltä jälleenmyyjät ja käykää lähimmän jälleenmyyjän luona. Koe ajamassa I4 faceliftiä tai jotain muita. Joo, ja uskokaa, kun se myyjä sanoo, että ole pikkasen varovainen sen kanssa. Älkää ärsyyntykö. Kyllä. Joo. Toi sähkörangehan on aina semmoinen, mikä niinku ihmisiä kiinnostaa, että no kuinka pitkälle sillä pääsee. Ja totta kai samalla kuin polttomoottoriautossakin se, miten sä ajat, vaikuttaa siihen, että paljonko se auto kuluttaa. Sama juttu sähköautossa. Tämä I4 M50, riippuen totta kai siitä ajotyylistä ja vuodenajasta ja muusta, mutta toimintasäde sähköllä 417-520 kilsaa. Suurimmalle osalle autoilijoista se on varmasti niin kuin riittävä toimintamatka. Miten sinulla itsellä, lataatko sä kotona vai? Joo, mulla on kotona lataus. Aamulla se on tankannut, kun lähtee ja sit siitä mä esimerkiksi ajan paljon valmennushommia Espoon ja Turun väliä, niin kun mä ajan siitä Espoosta Kupittaalle, niin jos ajais pikkasen säästeliäämmin, niin mä pääsisin vielä kotiin lataamatta. Mutta kun siinä hallin pihassa on latauspiste, mä saan aina siinä sen täyteen vielä aika edullisesti ja sitten takas himaa, niin mulla ei niinku minkään asteisiin ongelmia. Mulla kertaakaan ollut ongelmaa sen asian kanssa itsellä. Että tossa se range on mun ajotavalla, niin se on sellainen pikkasen päälle 300 kilometriä oikeesti. Joo. Ja se on aivan riittävä. Hmm. Ja totta kai sit, jos on 32 astetta pakkasta, niin se on toinen juttu ja ajaa hirveätä ylinopeutta, mitä mä en tietenkään ikinä tee. Niin, pois se sinusta. Niin, juuri näin. Niin, sit se on tietenkin toinen juttu, mutta se vaatii ihan pikkasen enemmän suunnitelmallisuutta kuin polttomoottoriautolla ajaminen. Sen takia, että niitä latauspisteitä ei ole ehkä ihan samalta, mutta täytyy sanoa, että nykyään niitä nopeita latauspisteitä on niin hyvin, että menee esimerkiksi just vaikka
Seinäjoelle tai Jyväskylään tai jonnekin, niin ei se ole enää nykyään mikään ongelma. Pikalaturissa esimerkiksi tämä auto 10% 80% puoli tuntia. Niin. Että kyllähän just pidemmillä matkoilla sä todennäköisesti käyt syömässä niin, ja muutenkin kun niin. pidät sen tauon, että siinä puolessa tunnissa, niin että sä saat noin paljon sinne lisää sitä toimintamatkaa, niin joo. eihän se niinku oikeasti. Et ihan sillä rehellisesti sanottuna se vaatii niinku pikkasen lisää suunnitelmallisuutta, mutta vaan ihan tosi minimaalisesti, koska ne nopeat laturit nykyään on, niitä on niin paljon. Et ei se ole, kun katsoo vähän etukäteen ja, tai vaikka matkalla katsoo tuosta navista, että missä on semmoinen laturi, joka lataa nopeasti ja siihen. Mulla ei ollut, mä en ole kokenut minkäänlaiseksi ongelmaksi sitä. Joo. Ja varsinkin kun miettii, kuinka paljon esimerkiksi mun kilometrejä säästää rahaa, niin se lakkaa harmittamasta ja puolen tunnin kahvipaussi viimeistään siinä. Kun... niin. Ja jokainen voi siitä lähteä, että jos mä itse maksan kotona ladatessa tällä hetkellä 8,5 senttiä kilowattitunti. Kyllä mä niin kuin useamman 100 € kuukaudessa säästän siinä ihan pelkissä niissä tankkaamatta jääneissä polttoaineissa. Se on paljon. No, no sä sanoit, että et enää takaisin vaihda polttomoottoriautoon. Mitkä on sun mielestä niin kuin parhaat puolet? No siis, kyllä toi taloudellisuus on tietysti niinku semmoinen asia, että ei sitä voi ohittaa. Että voi ajaa tosi laadukkaalla autolla ja siitä huolimatta säästää rahaa. Jotenkin se ajomukavuus ja hiljaisuus ja kaikki se, niin se on, vaikka mä tavallaan niinku polttomoottorissa, Bemarissa on klassisesti tosi makeat äänet. Että se on se ainoa puoli, mutta se on, kaipaaks mä niitä ajoääniä sit loppujen lopuksi niin paljon, niin en kyllä missään nimessä. Ne on vaan parempia autoja mun mielestä ja niinku nykypäivä. No joo, ja sit jos se on niinku ainut miinus. Niin. Et sulla ei ole sitä kutoskoneen murinaa en siellä. En niinku niin, keksi miettimällä edes, että mitkä on ne muut puolet. Et se on mun. Ja sit mä ymmärrän, jos joku haluaa ajaa, että polttomoottorissa on se joku fiilis ja muuta, niin by all means, että siitä sit vaan. Mutta mä en ole kyllä välttämättä vaihtamassa takaisin. Joo, ja onhan se hyvä, että BMW:lläkin löytyy niinku kaikkiin tarpeisiin, että on erilaisia käyttövoimia, erilaisia ratkaisuja ja on näin tehokkaita sähköautoja. Kyllä. Ja sitten on sellaisia, missä on vähemmän suorituskykyä ja ehkä enemmän mukavuutta tai muuta, että löytyy niin kuin jokaiseen tarpeeseen. On, ja sitten esimerkiksi meillä on perheessä on toinenkin Bemari, ja se on sitten taas hybridi. Mun vaimon käyttöön se on taas ihan täydellinen. Joo. Hän käy tankkaamassa kerran 2 kuukaudessa, koska se 90% ajosta menee sähköllä, siitä on kuitenkin se niin, joo, bensa. Just niin. Okei, eli tämä kaikkia paljon puhuttava aihe, sähköautot ja talvi. Nyt sulla on ainakin yksi talvi sähköautoilijana takana, niin miten se meni? Meni oikeasti tosi hyvin, kun tässä on niin kuin parasta, että tässä ei tarvitse niin kuin valehdella yhtään. Eli talvi ei yllättänyt sähköautoilijaa? Ei yllättänyt autoilijaa. Ja ainoa, mikä muuttuu, on se, että luonnollisesti range on vähän pienempi kuin se on kesällä. Edelleen mun arjessa ei niin kuin muuttunut käytännössä yhtään mikään. Mulla ei ollut siis minkään asteisia ongelmia sen kanssa. Ja mä luulen, että ihmiset ehkä jotenkin pelkää sitä, että se auto ei niin kuin tavallaan tajuaisi sitä pakkasen merkitystä ja sitten se range, mitä se ilmoittaa, ei pitäisi paikkaan. Toi on muuten totta, mutta se toihan adaptoi koko ajan siihen sen hetkiseen ja niihin todennäköisyyksiin. Ja sehän antaa suoraan toi, mikä ilmoittaa. Nyt tässä lukee 348 kilsaa rangea. Se on arvio siitä tämänhetkisiin olosuhteisiin ja sun ajotyyliin perustuen. Niin, kyllä. Ja ei se siitä paljon heitä. Se on ollut kyllä hämmästyttävän tarkka. Joo. Ei ollut koskaan niin kuin mitään semmoista yllätystä tullut, että oho, miten sitä on tälleen huvennut. Niin, just niin. Ja sen on huomannut hyvin tuolla koeajokiertueella, kun tietysti niillä koeajoautoilla aika paljon se ajaminen on vähän sellaista, että kiihdytellään ja kokeillaan ja halutaan niin kuin testata sitä auton suorituskykyä, että se on niin kuin hyvin kaukana taloudellisesta ajamisesta, ja sitten kun asiakas tulee ja katsoo, että oho, nämä kulutuslukemat näyttää aika suurilta, niin sitten kun heille sanoo, että no, käy ajaa niin kuin taloudellinen lenkki, että sä huomaat, että se auto niin kuin reagoi sen tosi nopeasti, että se range muuttuu täysin sen mukaan, että, niin. että miten sillä autolla ajetaan. Että. Ja samahan se on polttomoottoriautoskin. Että. Just näin, mutta jos mä sen 300 kilometriä ajan tuolla mun yhdellä tankillisella ja mä maksan siitä himassa sen vähän päälle 8 senttiä. Niin siitä taloudellisuudesta voidaan keskustella sit ihan koska tahansa. Ihan sama, siis, mitä joku valehtelee oman autonsa kulutuksesta, niin se on, ei niin kuin pääse samalle viivallekaan. Et se on ihan posketonta, se on niin kuin se top 5 syy, minkä takia kannattaa miettiä sitä. Mm. Paitsi tietysti, että jos on niin kuin liikaa rahaa, niin muuta kirjekuoreen lähettää mulle. Niin, siinä on toinen hyvä. Joo, mullekin voi lähettää. Mä ihan mielelläni laitan savuna ilmaan renkaiden muodossa kyllä. Just näin. Kaiken, just näin. Kiistattahan se on iso muutos tuon
kauan ajettu niin kuin pelkästään polttomoottoriautoilla, ja sitten tulee täyssähkö. Mm. Niin ihmisen päähän vastustaa tavallaan, aivothan vastustaa sitä muutosta ja sitten ollaan epäluuloisia, mikä on noin niin kuin pidemmässä välissä ilmeisesti ollut lajin selviytymisen kannalta ihan hyvä asia, että ollaan vähän epäluuloisia kaikkea uutta kohtaa, mutta ei kannattaisi antaa sen niin kuin liikaa ehkä ohjata sitä. Et edelleen niin. Mä sanoin, että jos joku haluaa ajaa, niin kaikki saa tehdä silleen kuin itse haluaa. Just näin. Se mikä mua vähän ärsyttää on se, että siitä on tullut semmoinen niin kuin kulttuurisodan väline ja identiteettipolitiikkaa, että minä ajan polttomoottoriautolla ikuisesti. Se on hyvä, niin mitä enemmän menee bensaa, sen parempi. Niin sitä mä en oikein jaksa ymmärtää, kun siinä ei vaan ole niin kuin mitään järkeä. Joo, jos ei ole niin kuin mitään niin kuin niin. Perusteluja. Mulla on nyt itsellä ollut siis tosi monta hybridiautoa peräkkäin. Mm. Ja niin kuin aina välillä miettii sitä, että no, olisiko se täyssähkö niin kuin nyt. Joo. Kun hybrideissä on aika pitkät niin kuin sähköisetkin toimintasuhteet, että mulla on sama juttu, niin kuin sanoit, että sun vaimolki, että mä ajan tosi paljon vaan sillä sähköllä, mutta sitten on just sellaisia, että okei, tänä aamun mä lähdin Seinäjoelta ajoin Helsinkiin ja sitten tästä mä menen Turkuun ja niin kuin, että okei, mutta nytkin se mun auto ehtisi kyllä olla tuolla latauksessa, että niin kuin. Aivan. Mutta se on varmaan just vähän sellaista pelkoa ja ennakkoluuloa, että sitten vaan niin kuin, kun ihmiset kokeilee ja se tulee tutummaksi, niin. Niin. Mikä sulla on siinä täyssähköön siirtymisessä? Mä käännetään kato heti toimittajana toisinpäin tämä asetelma, että rupeaa haastattelemaan sua. No siis ei mulla varsinaisesti ole mitään niinku sellaista. Meillä ei toki kotona, mä en pysty niinku ladata. Joo. Se on ehkä yksi sellainen, mitä on sit miettinyt. Se on iso kiistatta siis sellainen Joo. asia, mutta kun ei ne tavallaan, mäkin hankin sen latausaseman itse kotiin. Joo. Se kustannushan on aivan mitätön. Niin, no se olisi sitten tietysti, että et hankkisi sen wallboxin, niin ei oikeastaan. Joo. En mä voi sanoa, että mulla olisi sillain mitään niin, syytä. Niin. Ja tässä kun tällä i4 M50 ajaa, niin kyllä mä ihan mielellään tällaisen auton näkisin niin. Mun pihas. Että et miellyttää niinku ulkonäöllisesti ja onhan tää niinku ihan mahtava auto ajaa. Ja sä sanoit, että sä olit käynyt kun ajaan i4 M50 silloin kun tuli. Joo, mun mielestä ei ollut pitkään ollut edes vielä saatavilla koeajoon. Joo, ja silloin suorituskyky tuntui hurjalta, mutta nyt kun tämä facelifti on tullut ja sulla on vuosi tätä sähköautoilua takana, niin mun mielestä ehdottomasti meidän pitää nyt jossain vaiheessa pysähtyä ja vaihtaa. Sun on myös saatava niin. Koeajaa tähän. Niin. Mä tosiaan luulen, että kyse on ollut enimmäkseen siitä muutoksesta niin kuin tämmöisestä kuminauhadiisselistä. Joo. Sähkömoottoriin. Joo. Koska mun ainoa kokemus sähkömoottorista tosiaan oli golfauto, Joo. joka on vähän eri. Se on vähän eri. Aika monellakin eri tavalla erilainen. Joo, kyllä. Joo. Mut joo, noi teholukemat, jos miettii, että silloin kun mä oon alkanut ajaa driftingiä kilpaa, niin mun ensimmäisessä kilpa-autossa oli niin kun vähemmän hevosvoimia ja vähemmän vääntöä kuin tässä. Joo. Nykyisessä kilpa-autossa on 1000 hevosvoimaa, mutta siinä on niin kuin myös aika pitkä viive ennen kuin se moottori on niin kuin siinä alueella, että se on hereillä. Joo. Mutta tässä mä kosken niin kuin millin tähän kaasuun, niin tämä on kyllä hereillä. Joo, ei tarvi ottaa. Nämä on just niitä eroja, mitä tavallaan mä tiesin ja mä olin puhunut näistä vuosia Joo. selostuksessa, mutta en ollut kokenut sitä itse. Kyllä. Ja sitten tossa niin kuin länsiväylällä siviililiikenteen seassa, niin se tuntuu ihan semmoiselta, että niin kuin alukset. Oho, nyt pitää niinku oikeasti olla, mikä oli ihan siis fiksu, että sen verran vissiin tullut jo siis itsesuojeluaistoa, että en niinku lähtenyt ihan niinku hulluttelemaan, mutta mut se on just se, ehkä se niinku kaasuvastaavuus, se, että just toi, minkä mainitsit, että kun pikkasen painaa, niin tottunut siihen niinku vaistovaraisesti, että vaikka olisi ollut urheilullisempikin auto, niin siinä kuitenkin se pien hetki kestää. Kyllä. Kun se ottaa sen vastaan, sen komennon, Kyllä. niin tämähän ei niinku mieti ja prosessoi, vaan tämä toteaa, että asia selvä ja Joo, sitten mennään. et, Kyllä. Et, siinä on se ero, joka sit on vielä ehkä isompi kuin se itse ero siinä tehossa. Niin, nimenomaan. Joo. Jos ei ole vielä sähköautoa kokeillut, niin käydä kokeilemassa. Joo, ehdottomasti. Tämähän on erittäin sivistynyt, niin kuin, että eihän tämä auto ole mitenkään niin kuin vaikea ajaa tai mitään sellaista. Että ei, BMWllä itse ajanut paljon aikaisemminkin. Ja sitten toisella merkillä tässä välissä, niin tavallaan se oli kuin olisi kotiin palannut, että mä Joo. tunnistan sen BMW:n siitä tuntumasta ja Kyllä. siitä kaikesta. Mun mielestä hienosti osattu säilyttää sellaisia, vaikka auto on kuin avaruusalus, kun tällä lailla katsoo tästä, niin. kun kaikki on sähköistä ja on isot näytöt ja Kyllä. muuta.
mutta se, että tota, hienosti onnistuttu kuitenkin säilyttää jollain tapaa sen, niin kuin se BMW:n sielu tässä autossa. Siis tämä todellakin, koska mun täytyy myöntää, että silloin kun alkoi tulla täyssähköautoja, niin mä olin niin kuin huolissaan tavallaan siitä tämmöisenä niin kuin BMW M-fanaatikkona ja pitkään ollut niin kuin merkin iso fani, että niin kuin mitä nyt tapahtuu ja niin kuin ne kutoskoneet ja kaikki, niin kuin, että se muutos tavallaan niin kuin huolestutti ja mä pelkäsin, että mitä jos ei se enää se auto niin kuin tunnu BMW:ltä. Mutta kyllähän tämä todellakin tuntuu, että niin kuin tämä ajotuntuma ja fiilis tässä autossa, niin se, että käyttövoima on eri, niin ei se niin kuin sielu ei ole kyllä hävinnyt sieltä mihinkään. Vaikka ajaminen on niin kuin välttämättömyys ensisijaisesti itselle se paikasta toiseen siirtyminen, niin onhan se niin kuin hieno fiilis, kun mä nautin siitä ajamista. Enkä mä samanlaista niin kuin nautintoa ole siitä ajamisesta. Mä en kyllä muista, että millään toisen merkillä olisin kokenut. Joo, että tässä on jotain ainutlaatuista, mitä mä kyllä sit väitän, että muutama muu vähän niin kuin tämmönen premium-luokan brändi ja automerkki on niin kuin hakenut ja tavoitellut, mutta mun kokemus on se, mä en ole tietenkään kaikki, mun kokemus on se, että ei ole kyllä kukaan toinen tavoittanut. Joo, mä oon ihan täysin samaa mieltä. Että se BMW:n sellainen ajamisen ilo ja se, miltä se tuntuu, miltä se auto tuntuu ja miten se niin kuin istuu siihen tiehen, niin ne on niin kuin semmosia asioita, mitä ei kyllä muilta merkeiltä. Niin, mä en ainakaan ole. Siis ihan voin käsisydämellä sanoa, että näin on. Ja siis muitakin oikeasti laadukkaita hyviä autoja on saanut ajaa ja mulla ei ole niin kuin, mä en nyt tässä mainitse, kun ollaan BMW:n videolla niitä muita merkkejä, mutta kyllä on ihan niin kuin muita hyviä kokemuksia myös niin kuin eri merkkisistä autoista. Tämä ei ole nyt vaan sillä lailla, että olen koko elämäni ajanut vain ja ainoastaan BMW:llä. ja niin kuin, että tavallaan se vertailupohja on ihan hyvä, koska mä tosiaan useamman vuoden ajoin tuossa välissä toista merkkiä. Pitäisikö meidän kerran kiihdyttää tällä autolla? Näin. Joo. Näin. Ollaan käsiajanotolla vastatuuleen 3 sekuntia nollasta. Joo. En sano mihin, koska rajoitus oli 60. 3,9 on nollasta 100. Onko se niinku toi kiihtyvyys vai mikä sen aiheuttaa, että noi suupielet niinku väkisinkin lähtee? Niin, ja sitten tänne ihan oikeasti niinku menee tänne penkkiin kiinni eri tavalla. Mutta nyt täytyy sanoa, että tämä ei enää aiheuttanut mulle semmoista. Just tämä, mistä puhuttiin, että kun nyt on tottunut jo tuohon, niin mä osasin odottaa tätä. Joo. Niin tämä oli, tämä kiihtyy ja tämä on esimerkiksi mun oman autoon IX1 verrattuna merkittävästi tehokkaampi, mutta tämä ei ollut enää samanlainen kulttuurishokki mulle. Joo, nyt meidän pitää pysähtyä ja me vaihdetaan testaamaan. Toi, mistä puhuttiin, niin kun se BMW:n semmoinen sielu ja miltä se auto tuntuu, niin se ehkä aiheuttaa sen, että mä ainakin itse niin kun kiinnyn näihin autoihin. Niin kun vaikka tälläkin hetkellä tässä brändilähettilään hommassa se auto vaihtuu, mutta silti aina kun sitä pitää mennä vaihtamaan, niin tulee niin kun sellainen surku. Ymmärrän ton tosi hyvin, koska se on paikka, missä mä vietän suurin piirtein enemmän aikaa kuin himassa, jos niin kun nukkumisajat ottaa pois. Niin, totta. Joo, siis joo, sama. Ja sitten kun siellä viihtyy, niin mä luulen, että se tekee sä niin sen. Kotona? Hyvä kysymys. Mutta voi olla, että mä viihdyn siellä mun autossa paremmin. Okei. Se on mun happy place. Tämä vai leikataanko tämä pois? Antaa tuotannon päättää. Joo, tämä tulee sopivaan kohtaan, tämä kuskin vaihto. Muuten menee aika diipiksi. Siitä ajoasennosta, kun oli puhe, niin nyt sä voit säätää mun ajoasennon ihan aika. Mä otan eka semmosen, minkä mä niinku ottaisin tähän itse. Niin mähän on siis nautiskelija, mun pitää olla niinku tilaa. Jos mä oon 90 pitkä, niin tää on aina välillä vähän haastavaa. Tosin tässä on kyllä tilaa, mutta mä ottaisin suunnilleen niinku näin. Suunnilleen noin. Okei. Niin asteikolla 1-10, kuinka pielessä? No, tää ei oo niinku läheskään pahimmasta päästä. Tämähän on niinku ihan niinku alueella kyllä. Alright. Mut me voidaan mennä sellainen pikaisesti läpi. Eli sulla pitäis mahtuu vähintään 4 sormea pää ja katon väliin. Just mahtuu. Silmät suunnilleen tuulilasin puolivälin kohdalla. Mä avaisin vähän korkeammalle, eikö ookin? Ehkä vähän, mutta se on parempi kuin se, että ne olisi alempana. Joo. Eli jos se korkeus tuntuu, nyt se tuntuu. Sitten mä haluan jotenkin, mä haluan vähän nähdä, että se keula ei ihan peity tuosta. Joo. Hyvä. Sitten etäisyys nyt tässä tapauksessa jarrulle, kun meillä ei ole kytkintä. Mm. Eli kun sä painat jarrun pohjaan, niin sulla pitää silti jäädä polveen vähän koukkuun, että jalka ei saa mennä suoraksi. Erittäin hyvä. Sitten selkänoja. Mm. Ihmistä ajaa liian takakenossa, mikä aiheuttaa sit mahdollisessa kolaritilanteessa sitä, että sä saattaisi lähteä vähän niinku turvavyön alta liukumaan. Mä epäilen, että tää on mulla semmonen myös, että mä oon vähän liian. Joo, kenossa. Ehkä pikkusen. Korjataan vähän pystympää. Plus sun vireystila pysyy paremmin, kun sä oot vähän pystymmässä. Mm. Ja kun sä pidät ratista oikeista kohdista kiinni, eli ennen oli 10 vaille 2, nykyään varttiin vaille 3, kello on mennyt eteenpäin. Wow, jep.
Siitä olisi oikeat paikat. Nyt sä yllät viiksiin irrottamatta sun käsiä, eli sä vaan liikutat sormia ja sit sä pystyt peukuilla käyttämään kaikkia nappeja, mitä siinä ratissa on. Jos ne kädet on tuo ylempänä, niin sä joudut aina siirtää niitä. Mm. Plus, että se ohjaus on tosta paljon tarkempi. Sulla on sieltä formuloista sitä kokemusta. Sä tiedät, sit, että Bottaskin ajaa näin, ei aja tuolta. Joo, niin siitä sä pystyt kääntämään tosi paljon irrottamatta käsiratista. Mm. Se ohjaus tulee enemmän työntäväksi eikä vetäväksi ja paljon muitakin hyviä puolia. Mutta eli kun sulla on kädet siinä oikeilla paikoilla, niin noin 90 astetta. Pitäisi olla siis vielä lähempänä. Joko selkänojaa pystympään tai rattiin vähän lähemmäs. Mä sanon kyllä ihan suoraan, että jos mä nostan selkänojaa pystympään, niin musta tuntuu kyllä todella kummalliselta. Siis tää tuntuu ihan niin kuin, että... Mä ymmärrän, niin. Että se tuntuu kummalliselta. Anteeksi, mä korjaan opastuksen vastaiseksi tämän ajoasennon. Joo, mutta tää on nyt jo niin kuin... Siis monethan ajaa, tiedäks, niin, niiden siis kädet on niin, niin suoras, että sit jos tulee joku... Niin kuin äkkitilanne, sun pitää tehdä vaikka joku hätäjarrutus ja väistö ja sun ohjaus on tällaista. Kyllä. Turvallisuuden kannalta. Mutta mä lähden nyt tästä rohkeasti liikkeelle. Kyllä. Mihin suuntaan me lähdetään? Lähden nyt tänne. Lähdään. Vai olisitko halunnut toiseen suuntaan? Eikö me voidaan jäädä takaisin? Mä en tiedä yhtään. Mä en ole yhtään kato seurannut missä me ollaan. Eli mennään oikealle ja sitten mennään vaan Tuusulan tietä. Okei. Mulla ei ole mitään aavistusta, missä me ollaan. Mä oon eksyttänyt. Jep. Sä saat kohta vähän kertoa fiiliksiä autosta. Joo, peilejä mä en kato korjannut. Nyt mä korjasin ton taustapeilin. Et sieltäkin näkee muuta kuin oma otsa, niin se on ihan positiivista. Hyvä. Joo, I4 facelifti tuli tosiaan toukokuussa 2024. Ja mullekin nyt sit ensimmäinen koeajo tällä LCI-mallilla. Käyttöjärjestelmä on nyt 8.5, mutta edelleen mun mielestä hyvinkin looginen, simppeli käyttää ja löytyy kaikki tarvittava tuolta. Viety nappeja pois, niin kuin I4:ssä jo aiemminkin, että ei ole niin paljon tässä koetaulussa, vaan ne löytyy tuolta näytön kautta. Joo. Ei ole paljon tarvinnut ihmetellä, että miten tämä niin kuin toimii. Et sillä on aika intuitiivisia kyllä ollut käyttää. Joo, kyllä tämä auto kyllä kiihtyy edelleen ihan mukavasti. Ei jäädä jalkoihin. Ei jää jalkoihin, mutta kyllä se on kuulkaa sillä, että kun 35 000 kilometriä ajaa pykälää tehottomammalla täyssähköautolla, niin tähän tottuu, miten tämä moottori toimii. Joo. Ei tämä tunnu enää yhtä hurjalta. Niin. Että sinne myyjälle terveisiä, että kyllä mulle voi ehkä sitä koeajoa ruveta antaa tätä pikkuhiljaa. Koulutusjakso on suoritettu, perehtyminen tähän I4:n sielumaisemaan. Kyllä. Tuo makea peli kyllä ajaa. On ihan mahtava. Rupeekin heti katselemaan, että minkälaiset tilat täällä oli takana ja siis muuta. Itse asiassa mun mielestä nämä tilat, niin kuin, mulla on ollut tästä nelossarjalaisesta dieselversio. Joo. Niin kuin loppujen lopuksi ollakseen kupea, niin kyllähän tämä on aika tilava. On. Ja siis se, mikä Bemarissa on tapahtunut aikaisemmin, lähdinkö mä muuten väärään suuntaan? Et. Hyvä. Niin. Se, mitä Bemarissa on tapahtunut aikaisemmin, että se niin kuin vanha kolmossarja oli mulle, niin kuin sanoit, mä aika pitkä, niin se oli mulle liian ahdas. Joo. Eli tavallaan vaikka mä mahduin siihen, niin siinä oli vähän klaustrofobinen olo. Joo. Ja sen takia mä en pystynyt kolmossarjalla niin kuin silloin ajamaan. Sitten kun tää on päivittynyt, nämä tilat tässä on kasvanut. Joo. Ja yhtäkkiä ollaan sellaisessa tilanteessa, että mulla on tosiaan iX1 itellä. Mä mahdun siihen 190-senttisenä niin kuin aivan täydellisesti. Mulla ei ollenkaan mitään ongelmaa. Kun mä muistan sen tunteen silloin, se oli niin kuin ihan vaikka miten mä käänsin ja väänsin penkkiin, niin mulla oli sellainen olo, että mä en niin kuin halua istua tässä kauhean pitkään, kun tuntuu siltä, että ei pysty olemaan rennosta. Joo. Ja se on muuttunut tosi paljon. Ja sit tietysti pitää aina ottaa huomioon, että minkälaiset tilat on sit takapenkillä ja muuta, mutta itselle tärkein on tietenkin tämä kuskin paikka tässä, että minkälainen on niin kuin tämä ja se tunne, että pystyykö tässä hengittämään vapaasti, niin tämä on ollut semmoinen itselle valtavan positiivinen kehitys. Et tietysti siinä se, niin kun sen huonon puolen hyvä puoli oli se, että sitten tuli hankittu vitossarjan BMW, kun ei siihen kolmoseen kokenut mahtuvansa. Et se oli ihan hyvä kokemus sinänsä, mutta nyt pystyisi ottamaan jo siitäkin, senkin takia, niin pystyisi ottamaan sit helpostikin kolmossarjalaista, koska tosiaan se ajan sillä ykköselitä tällä hetkellä, niin. Mikä ei ole ehkä se niinku tyypillisin valinta olisi ollut itselle, mutta tykkäsin sitä autosta niin paljon, että se oli hyvä valinta tähän hetkeen. Ja sitten just mun mielestä niinku nykyinen X1 on aika samankokoinen kuin mitä X3 oli ennen. Sitäpä juuri, joo. Ei se ole millään lailla kyllä pieni auto. Niin. Niin ei myöskään mitenkään huonolla tavalla iso auto, mutta niinku, se ei mulla ikinä ollut sellainen olo, että ei mahdu niinku tavarat tai jotain, vaikka ykkössarjasta kyse. Niin... Vaikka olen tottunut itse
niinku isompaan autoon, niin ne tilat on yllättävän hyvät. Ja samaa täytyy sanoa tästä, että tämähän on tällainen silmämääräisesti katsottuna niin entisen vitosen kokoinen tästä etupenkin siis osalta. Joo, nimenomaan. Ihmiset ehkä tuntee sut just, että sä oot formulaselostaja, jääkiekkoselostaja, kirjailija, mutta mitä kaikkea sä teet nykyään? Enimmäkseen kirjoitan, mutta muuten ihmiset näet, tässä kaistalla olevat ihmiset tuntee mut sinä ärsyttävänä tyyppinä, joka haluaa änkeä tonne väliin, kun en muistanut, että ollaan menossa tonne. Kirjoitan päätoimisesti tällä hetkellä, eli mulla on useammasta kirjasta. Mulla on tällä hetkellä 5 kirjasta kustannussopimus, mikä on vähän sellainen, mä ehkä haluan sanoa sitä ääneen kauhean monta kertaa, kun alkaa huimata itseä. Joo, että ne pitäisi myös tehdä. Joo, ja niitä mä niinku tällä hetkellä työstän, mahdollistaa sitten muita asioita, kun sen pystyy sen aikataulun tavallaan räätälöimään itse. Niin se mahdollistaa muun muassa selostamista, koska mä haluan sitä tehdä. Mä en ole koskaan nauttinut selostamisesta niin paljon kuin tällä hetkellä, kun se on just sopivassa paikassa mun elämässä. Että sit on niinku sopivasti niinku määrällisesti ja sit myös laadullisesti. Että on jääkiekon selostaminen ihan ykköshomma. Ja no sit podcasti, puhekeikkaa jonkin verran ja sit mä valmennan salibändiä. Mä valmennan Turussa, Turun palloseuran miesten liigajoukkueessa, ja se on semmoinen intohimo juttu itselle, että siinä on noin pyöreästi. Suht paljon kaikkea. Niin sit on toki niinku perheellinen ihminen, niin siinä sä sitten tässä niinku vapaa-ajan ongelmia sillä varsinaisesti. No joo, ymmärrän. Mut toi selostajan homma, niinku, mä aina ihmettelen sitä, että miten ihminen pystyy niinku tuottaa niin nopeasti niin laadukasta puhetta siitä, mitä se sillä hetkellä näkee. Niinku, pystyykö sitä harjoitella jotenkin? Pystyy ja täytyy, mutta kyllä mä sillä vähän sitä mieltä on, ensinnäkin siis laadusta mä en ota mitään takeita. Mä siis nopeuden myönnän, laatua en, mutta siis sitä pitääkin harjoitella. Totta kai, kyllä se niinku oikea kokemus siitä tehdystä työstä on se ainoa, mikä se niinku kunnolla opettaa. Joo. Koska sitten siellä tulee vastaan niitä tilanteita, mitkä on niitä ennakoimattomia juttuja ja muuta. Aivan. Ihan sama kuin missä tahansa muussa, niin se kokemus opettaa parhaiten. Sitten siihen, että miten pystyy, niin välillä paremmin ja välillä huonommin, mutta mitä paremmin pystyy heittäytymään täydellisesti siihen hetkeen ja vaan niin kuin nauttiin siitä tilanteesta, poistaan mahdollisimman paljon kaikki filterit, päästään siitä, että mitä joku miettii jostain, niin, tai just, että jäädä kiinni, jos sanoo, jo tulee joku virhe tai joku tämmöinen, että siihen niin ei saisi niin kuin jäädä kiinni, että kyllä ne on semmoisia asioita ehkä, mitä itseltä nopeasti tulee mieleen. Niin, mutta ja kun se kuitenkin tapahtuu niin nopeasti kaikki siinä hetkessä, niin jos sä vielä sen lisäksi päässäsi analysoisit, että miten tämä menee, niin eihän siitä sitäkin niin kuin... Sitäkin on tapahtunut ja se jarruttaa sitä tekemistä. Sitten vähän niin kuin käsijarru päällä ajaisi autoa. Joo, voin kuvitella. Se ei ole niin kuin sama asia. Kysyit, että voiko sitä harjoitella? Voi, mutta mä oon sitä mieltä, että jollain tapaa joku pieni taipumus. Niin, siihen pakko olla. On oltava. Mä en ole ihan sitä mieltä, että joko on tai ei ole, mutta vähän sinne päin, että ketkä pystyy selostamaan. Ja mä en itse alun perin ollut ollenkaan sitä mieltä, että mä olisin edes kiinnostunut selostamaan. Et kun mä telkkarihommiin tulin, niin käskettiin laittaa järjestykseen hommat, niin mä olin toimittaja, ankkuri, selostaja oli mun niin kuin se järjestys siitä kolmikosta, joka se oli niin kuin viimeisenä siinä listalla. Niin, okei. Sitten vaan asiat jotenkin meni asiat niin kuin meni. Niin. Ne meni niin kuin piti. Joo, löysin jotain uutta itsestäni ja niin kuin sitten varmaan ihan hyvä niin. Joo, tuossa me niin kuin mun lajissa driftingissä niin saman tunnistan, että ne kerrat, kun mä oon siinä ajamisen aikana ruvennut miettimään, että mitä mä tässä nyt teen, niin sittenhän se ei niinku onnistu tai se muuttuu niinku semmoiseksi tökkivän näköiseksi tavallaan. Et se ei saa olla liian tietoista se tekeminen. Se on varmaan elämässä keskimäärin muutenkin niin, että mitä enemmän pystyisi olemaan läsnä siinä hetkessä, missä onkin, niin tavallaan yleensä se johtaa parempiin lopputuloksiin. Joo. Mutta vuosien myötä oppinut ehkä muutenkin olemaan enempi ajattelematta, että mitä joku muu ajattelee. Kyllä. Mä en tiedä edelleenkään yhtään, missä me ollaan. Okay. Tai tiedän, no mutta mä en tiedä, minne me pitäisi mennä. Me voidaan mennä takaisin sinne. Eli sano jos me mennään tästä oikealle. Joo. Ja sitten mennään vasemmalle niin tuosta Jumbo ja Flamingon välistä, niin sitten me päästään siitä. Tämä on hyvä esimerkki siitä, minkä takia nämä navigaattorit on mulle semmoinen ihan elinehto. No, mutta tämähän siis, tämä meni tosi hyvin. Sitten sä saat nyt toimia navigaattori. Joo, mä voin navigoida. Tässä kun meidän koeajo alkaa lähestyä loppua, niin mä haluaisin kysyä sulta sellaisen Oskarin unelma-autotallin.
Sä saat laittaa sinne 3 BMW:tä. Wow. Mitkä ne on? Sä voit kyllä hetken tätä miettiä ja mä tiedän, että siellä varmasti on yksi ellei useampikin täyssähköauto, mutta löytyykö sieltä jotain vanhempia klassikoita vai? Mun pitäisi olla 3 laturiisia, koska mä laittaisin sinne varmaan niin kuin, tiedätkö, 3 täyssähköistä autoa. Joo. Mitkä ne ois? Mä luulen, että toi uusi i7. Mä oon yhden kerran ollut kyydissä ja oli muuten sit oikeesti makea. Se on huikea. Mä oon vähän tylsä, mutta mä ottaisin varmaan i5, i7 ja tota x5. Joo. Vähän tämmönen käytännönläheisen ihmisen tylsä voi olla. Mä en oo itseasiassa, miksi mä sanoin itteni käytännönläheisen? Mä en yhtään käytännönläheinen ihminen, mutta näköjään tässä asiassa olen. Joo. Mä en osaa kuvitella itseäni ehkä semmoisena sit niinku urheiluauto-ihmisenä. Niin, ja sit nois kuitenkin sun valinnois on sitä suorituskykyä. Nää autot mä tiedän. Niin, kyllä. Et sit varmaan mun pitäis sulta kysellä, että jos lähtis jotain oikeesti niinku sportti, niinku oikeesti urheiluautoa ajaa, niin sit varmaan sieltä löytyis sellaisia. Mä en edes tiedä niitä valintoja, että mitä mä voisin valita mitä sä voisit? Niin, totta. Niin, eli meidän pitää lähteä useammin kuin ajamaan. Siis aivan ehdottomasti, mutta se i7 olisi varmaan semmonen niinku, ja siis niinku mun näköinen niinku ja oloinen auto. Äärettömän mukava. Mm, mun iso ego mahtuisi sinne. Totta. Eli nyt ensin hankkimaan lisää latureita ja sitten se autotalli. Sitten se autotalli ja sitten ne autot. Niin. Joo, tää on tämmönen pidemmän asian projekti. Joo, totta, mutta aina pitää olla joku projekti. Joo, kyllä. Joo, i4 M50 koeajo, niin täytyy sanoa, että auto on erittäin miellyttävä. Ja tota, tää on ihan super. On mahtava. Käykää jokainen lähimmällä jälleenmyyjällä koeajamassa i4 M50 tai muuta BMWn täyssähköistä mallistoa. BMW.fi löytyy tosiaan jälleenmyyjät, valitkaa sieltä lähin ja tota, sieltä löytyy myös kaikki voimassa olevat kampanjat. Kiva, kun katsoit videon ja hypätkää kyytiin taas seuraavalle Krissen kyydissä videolle. Me löydettiin perille. Löydettiin, kun sä kerroit, minne pitää mennä, mulla ei ollut mitään hajua.